Asuntokauppasi aurinkorannikolla. Euroservice Real Estate. Meriatur.com. Lomat, lennot, retket ja risteilyt. Mä olen kotoisin oikeastaan Lappeenrannan seudulta. Syntynyt semmoisessa kyllä kirkonkylässä kuin Savitaipale joskus monta vuotta sitten. Kotisynnytys vielä siihen aikaan ja muuta. Ja koulut kävin sitten Kaukalla ja Lauritsalassa, jotka nyt kuuluu kaikki siellä Lappeenrantaan. Ja Helsingin yliopistoon sitten lukemaan lääketiedettä ja näin poispäin. Sitten valmistuin 73 vuoden alussa ihan ja näin. Ja sitten 73 lopulla niin lähti tämä suuri elämän seikkailu käyntiin. Elikkä muutettiin ulkomaille. Se oli mun vanhemman tyttären sairaus, joka sai lähtemään. Elikkä todettiin, että hän ei muodostanut tarpeeksi punaisia verisoluja, elikkä sitä sanottiin aplastiseksi anemiaksi. Jo siihen aikaan ei ollut siihen oikeastaan muuta hoitoa kuin verensiirto, joka oli tämmöinen tilapäinen apu, mutta joka ei parantanut mitään. Et silloin ei ollut näitä Lewinin siirtoja eikä mitään semmoisia käytössä. Ja mä sitten semmoisen tietynlaisen vihjeen jostain luin, että auringonvalo saattaisi elvyttää sitä verisolujen kehittymistä. Ja se oli kaikki hyvin semmoista vähän epävarmaa, että okei. Jos on kipeä, niin on kipeä ja jos lämmössä on ehkä parempi olla kuin Suomessa ja jos se aurinko rupeaa sauttamaan, niin fantastiko. Jos ei, niin sitten ei voi mitään. Ja se rupesi auttaa sitten ja todettiin, että hänen tilanteensa parani. Hän oli 2 vuotta vanha. Ja Suomessa oli yritetty niin kuin kaikki homeopatiaa ja tämän kaikkia myöten vähän tämmöisiäkin menetelmiä, mutta ei mikään oikein ollut tehonnut. Ja siinä se elämän pituus ei olisi ollut kauhean pitkä, jos olisi jäänyt silloin Suomeen. Ei osattu kieltä eikä oikeastaan mitään tiedetty muuta kuin, että GS-matkat lentää Teneriffalle. Siellä on lämmintä ja aurinko on, niin että mennäänpä sinne kokeilemaan. No sitten kun ruvettiin toteamaan, että tämä auttaa, niin sitten piti ruveta katsoa, että mitä voi tehdä, että voiko täällä Espanjassa ruveta töitä tekemään ja niin poispäin. Ja ensimmäinen oli tietysti kielen oppiminen. Voi sanoa ollenkaan, että siihen meni semmoinen vuosi suunnilleen ja tuo plus sitten joku 3-4 kuukauden yliopiston tehokurssi, jossa sitten niin kuin sillä lailla, että ruvesi pärjäämään. Ja siihen aikaan ei ollut EU:ta eikä ollut mitään, että mä totesin, että okei, espanjalaiset ei hyväksy suomalaista lääkärikoulutusta. Sellaisenaan vaan tarvii suorittaa uusi tutkinto Espanjassa, espanjan kielellä, sekä kirjallisena että suullisena ja silloin. Ja siinä meni sitten se melkein se 3 vuotta paperitöissä ja kielen opiskelussa ja tämän mä sain siellä Teneriffalla on lääketieteellinen tiedekunta, niin siellä sain tehtyä tämän tutkinnon, joka on tuolla komiasti kunkun allekirjoittamana. Mutta sitten alkoi rahat loppua, koska me elettiin säästöillä siellä se 3 vuotta. Ja
vaikka mä olin tutkinnon saanut, niin silti sitten oli paperityötä jäljellä ja byrokratiaa ja mitä kaikkea. Ja ei tiennyt oikeastaan ollut mitään varmuutta, että milloin ne luvat sitten loppujen lopuksi saa. Niin että oli pakko lähteä johonkin sitten töihin ja muutettiin Norjaan 76 ja oltiin siellä vajaa 2 vuotta sitten. Tein töitä sairaalassa ja päivystelin vähän Ruotsin pikkukaupunkeja samalla ja niin poispäin. Mutta Tanjan kunto niin kuin meni sitten koko ajan alamäkeä siellä vähitellen. Huonommaksi todettiin, että ei tämä niin kuin käy sitten jatkossa. Ja sitten kun me oltiin siellä, niin tuli täältä Madridin lähetystöstä sitten soitto, että nyt sun lääkärin luot on niinku valmiina täällä ja okei, sit piti ruveta hakemaan, niinku, että mitä sitten tehdään. Ja täällähän oli Los Pacosissa sitten semmoinen niin sanottu lääkäriasema ja ne oli hakemassa sinne lääkäriä niinku tavallaan pysyväksi. Se oli semmoinen, että siellä kävi muutaman viikon aina kerrallaan kollegat pelasivat golfia ja samalla piti jotain pientä vastaanottoa siellä ja muuta. Ja niillä ei ollut minkään valtakunnan virallisia lupia eikä mitään, että ne olisi halunnut sinne tämmöisen lääkärin. Ja Suomessa tehtiin sitten esisopimus ja sovittiin, että me tullaan tänne ja aloitetaan työt sitten täällä. Ja se oli oikeastaan varmaan kohtalon onni, että me sitten loppujen lopuksi päädyttiin tänne eikä takaisin Teneriffalle. Teneriffa on niin pieni paikka, että siellä olisi ollut vaikeampi se toimeentulo. Ja okei, sitten meillä meni sukset ristiin näiden suomalaisten kollegojen kanssa siinä ihan alkuvaiheessa ja ne halusi vaatia, että mä rupean tekemään lääkärin työtä, eli tutkimaan potilaita siinä heti alkuvaiheessa, kun mä olin heille mielestäni selittänyt, että mä en voi täällä ennen kuin vaikka mulla on lääkärioikeudet, mutta ennen kuin mulla on työluvat kunnossa, niin ei voi ruveta, niin kuin, enkä mä halunnut tämän ison työmäärän, minkä mä olin tehnyt näiden lupien takia, niin en halunnut niitä riskeerata ollenkaan. Että siinä meni meille niin kuin ristiin hommat. Sitten mä aloitin sitten väitellen niin kuin yksityisvastaanoton ja sillä tiellä ollaan sitten. No Pacosissa oli semmoinen suomalaisyhteisö silloin jo kohtuullisen suuri ja sitten oli niitä suomalaisia, jotka ei halunnut ihan siinä suomalaisten keskuudessa olla koko ajan ja muitakin. Että olihan täällä jonkun verran väkeä, ja sitten tietysti näitä, jotka oli täällä muutamia viikkoja ja muuta tätä viikkoturismia ja kaikkea. Mutta täällä on semmoisia vähän erikoisia piirteitä. Sitten oli alussa, että mä kävin näissä suomalaisten matkatoimistoissa, aurinkomatkoja, mitä niitä nyt oli siihen aikaan. Ja ilmoittauduin siellä ja sanoin, että nyt teillä on täällä semmoinen lääkäri, joka puhuu pohjoismaisia kieliä ja suomea ja jos on tarvetta, niin että olen palveluksessanne ja niin poispäin. Ja sitten mä menin tyytyväisenä vastaanotolle ja ajattelin, että nyt sitten rupeaa virtaamaan ihmisiä tänne. Mä oon ainoa Skandinaavia puhuva lääkäri täällä. Marbejassa oli yksi ruotsinkielinen kollega, mutta muuten ei ollut ketään muita. Ja sitten mä siellä pyörittelin peukaloita ja ihmettelin, kun ei ketään tukkaa. Että mistä tämä nyt sitten johtuu. Mutta täällä on ollut semmoinen niin sanottu komissiosysteemi,
että matkaoppaille maksettiin, miten sitä nyt sanoo, päänahasta aina, kun ne vei potilaan johonkin, niin niille maksettiin palkkiot siitä. Ja mä olin sen verran suomalainen vielä, että mä en niin kuin halunnut mennä tuommoiseen systeemiin, että kuka eniten tarjoaa, niin potilas menee sinne ja niin poispäin. Et se oli vähän kankeeta se alku, ennen kuin sitten ihmiset vähitellen sai tietää, että mä olin täällä ja muuta, ja sanoi, että miksei oppaat sanonut, että täällä on suomalainen lääkäri ja niin poispäin. Että se oli semmoista, että pikkuhiljaa se sitten käynnistyi ja tässä sitä ollaan. Nämä kaikki vuodet on tässä nyt pärjännyt sitten tällä ihan yksityisvastaanotolla. No mä oon niin kuin peruskoulutukselta yleislääkäri. Elikkä, ja sitä vähän, miten mä sanoisin, vanhaa yleislääkäripolvea, joka teki kaiken näköisiä pikkuleikkauksia ja oli aika semmoinen laaja-alainen koulutus silloin. Norjassahan mä olin ensiapuklinikalla ja umperin haavoja, umpeja, kipsasin käsiä ja jalkoja ja kaikkea tämmöistä niin kuin traumatologiaa. Ja sitten, niin kuin sanottu, yleislääkäri, mitä nyt kaikkea yleislääkäri tekee, suunnilleen sisätautilääkärin tapaan tutkii sydämet ja keuhkot ja käy kaiken läpi. Ja sitten konsultoi erikoislääkäreitä, kun on tarve. Ja sitten mun erikoisalahan on niinku tämmöisten niin sanottujen tuki- ja liikuntaeliten kipuhoidot. Elikkä mä hoidan kaikkia polvia, selkä ja niska ja kaikkia tämmöisiä kipuja, jotka on hyvin yleisiä ja niin sanottuja nivelkulumia ja kaikki, jotka aiheuttaa kipua. Ja niissä on monta kertaa, kun ne hoidetaan ne liikkuvat, tai lihakset ja jänteet hoidetaan kuntoon, niin kivut häviää moneksi vuodeksi, eikä aina tarvii leikata ja muuta. Että se on mulla niin kuin semmoinen aika pääasiallinen. Hyvin paljon sitä työtä on ollut sitten, kun ihmiset on todennut, että se sana kiertää sitten, että se on auttanut, niin sitten tulee muita sen jälkeen. Et se on siitä mä oon kirjoittanut kirjan sekä englanniksi että espanjaksi ja siitä menetelmästä, että se on vähän semmoinen yhdistelmämenetelmä, semmoisia, mitä juttuja, mitä ei yleensä edes erikoislääkäreillä, niillä on enemmän katsotaan kuvat ja jos ne eivät tarpeeksi pahannäköiset, niin sitten annetaan lääkkeitä ja jotain voimisteluohjeita mahdollisesti. Ja jos on pahanäköinen, sit se on aina, että leikataanko vai eikä leikata. Ja tää on se, niin kuin se kysymyksen asettelu. Ja aika paljon unohdetaan, että ihmisellä on lihaksia aika paljon, jotka kipeytyy ja joita voi hoitaa. Että se on tää mun erikoisala. No kun meillä on mitäs mä sanoisin? Täällä on niinku periaatteessa kahta erinäköistä väestöä niin kuin vuosittain. On ne yleensä eläkeläiset ja vanhemmat ihmiset, jotka asuu täällä niin kuin talvikauden, vähän Suomen talvea ja paossa ja muita Skandinaavia samanlailla. Asuu täällä useampia kuukausia kerralla sitten. Ja sitten kesällä on niin kuin täysin erilainen. Sitten saattaa olla näiden ihmisten lapset ja lapsenlapset, kun käyttää niiden asuntoja täällä ja tulee kesälomalle ja sitten on korvatulehdusta ja tämmöisiä akuutimpia juttuja jonkun verran, mutta yleensä kesällä tämä
turistit, kesäturistit ja lomailijat, ne on yleensä terveitä, ettei ne niin kuin normaalisti sillä lailla tarvii. Niillä voi tulla jotain akuuttia tulehduksia ja muuta, mutta ne ei käy minkään tämmöisen kroonisemman kivun takia yleensä. Jos se nyt sitten on just se, että on kuullut ja ei Suomessa ole saanut apua ja sitten haluaa lomalla tulla myöskin, mutta se on. Ja talvella on nämä ihmiset, joilla on kroonisia vaivoja ja niin poispäin kaikkea semmoista niin vanhempaa väestöä, niin se on vähän erilainen se kuvio silloin. Siis nämä Suomen, se Kelan ja nämä EU:n siniset kortit ja kaikki tämmöiset, niin ne käy pelkästään niin kuin julkisella sektorilla. Eli silloin täytyy mennä espanjalaiseen terveyskeskukseen tai espanjalaiseen sairaalaan, julkiseen sairaalaan, jossa saa sen hoidon sitten ilman korvausta. Täällä ne lähettää laskut sit suoraan Suomeen. Mutta siellä tuolla Costa del Solin sairaalassa esimerkiksi siellä on ollut joku suomenkielinen tulkki, mutta ne on vapaaehtoisia yleensä, että ne tulkkipalvelut siellä, niin, ja ne ei ole joka päivä, että siellä se on vähän tämmöistä, että jos sinne menee illallaan, niin se joutuu käyttämään englantia tai espanjaa sitten. Että se, ja sitten on näitä yksityissairaaloita, joissa esimerkiksi Turvenalmanessa on semmoinen kuin Sanit, ja niillä on, ne on hyvin suuntautunut hyvin suomalaisiin ja muuta, ja niillä on tulkkeja siellä ja ihmisiä, jotka osaa suomen kieltä myöskin, että se on niin kuin helpompi siellä. Ja sitten on yksi mahdollisuus on käyttää niin kuin yksityisiä tulkkipalveluja. Täällä on semmoisia, jotka jopa vie sut sairaalaa ja tulkkaa ja tuo sut takaisin ja niin poispäin, että näitä. Mutta nämä on sitten yksityisiä, maksullisia ja niin poispäin, että sitten kannattaa olla joku sairausvakuutus erikseen, koska tämä julkinen systeemi ei näihin sitten puutu. Niin nyt on sitten se, että täällä on nyt tullut näitä suomalaisia lääkäreitä joitakin, ja tällä hetkellähän meitä on, täällä on Sanitissa on ainakin yksi suomenkielinen lääkäri, sitten on täällä on Mielikäinen ja sitten on jopa tämä suomalainen silmäklinikka, jossa tehdään kaihileikkauksia kaiken näköistä. Niillä on täällä ja siellä käy vierailevia erikoislääkäreitä, gynekologia, ortopedia ja muuta, että kauneuskirurgia on ja niin poispäin. Se suomalaisväestö on kasvanut niin paljon, että täällä on 20,000 suomalaista rannikolla, niin että se on tehnyt sen, että näitä palveluja on niin kuin lisääntynyt vaan joka paikassa. Et aika hyvä tilanne siinä mielessä. Silloin alkuvaiheessa hän oli vielä tämä, niin että valuuttaa ei saanut vapaasti tuoda tänne. Täällä ihmiset toi hatussa rahaa ja osti niitä kiinteistöjä ja on kaiken näköistä. Että se oli ja sitten sanotaan kaikkia, oli vähän puutetta semmoisista, niin kuin missä oli. Sitä oli tottunut suomalaisista ruisleipää ja jotkut halusivat suomalaista kahvia ja kaikkea tämmöistä, niin tämmöisiä ei juuri ollut. Et mekin käytiin alussa esimerkiksi Gibraltarilla hakemassa jotain vähän erilaisia juustoja ja semmoisia. Tämä oli aika espanjalaista ja aika semmoista perusjuttuja kaikkia, että vihanneksia sai ja kaikkea, mutta semmoisia vähän erikoisempia juttuja ei saanut. Että sehän on kaikki kehittynyt hirveästi.
Ja tämä kyllä kasvanut niin kuin uskomattoman paljon siitä, mitä silloin vuonna 78 niin kuin oli. Kaikki nämä rakennukset, tässä ei ollut mitään, tämä oli peltoa ja tässä joku härkä märehti ruokaa. Tämä on rakennettu niin kuin todella täyteen tänä aikana. Koko toi väli tuonne Marbellaan päin, niin siellä oli aika paljon semmoista metsää ja muuta vielä, ja nyt se on niin kuin sanotaan melkein yhtä kaupunkia koko matkan tuonne länteen päinkin, että väestö täällä on niin kuin räjähdysmäisesti kasvanut kyllä tänä aikana. Ja suomalaisille sikäli helpompaa justi, että on kaikkia palveluja, on kampaajaa ja kosmetologiaa ja ruokakauppaa ja ravintolaa ja lääkäreitä ja mitä tahansa. Niin kuin nyt, että suomen kielellä niin kuin pärjää aika lailla pitkälle täällä. No mun niin kuin se mun sanotaan sydäntä lähinnä on just tää, että mä pystyn niin kuin ihmisiä auttamaan näissä kivuissa. Sellaisissa vaikeissa kivuissa, joita ne ei ole saanut apua mistään muualta. Ja sitten on päässyt niistä kivuista suunnilleen eroon tässä näiden mun hoitojen kanssa, niin se on semmoinen keskeinen. Mä kiinnostun näistä selkäaliaskivuista jo silloin, en opiskellut aikana oikeastaan. Et mä olin 69 vuonna, eli 73 alkuvuodesta valmistuin, että jo muutamia vuosia ennen mä olin Norjassa neurologin luona opettelemassa tätä infiltraatiotekniikkaa, jota mä käytän ja vieläkin. Ja niin poispäin. 73 kävin akupunktiokursseilla Lontoossa ja sitten mä olin Norjassa oloajan, niin mä Suomessa on näitä fysioterapeutteja, jotka on käynyt tämän, onko se nyt OMT, ortopedinen manual treatment, niin semmoisen erikoiskurssin, joka on vähän niin kuin kiropraktiikkaa, mutta yleensä ne kouluttaa siihen pelkästään fysioterapeutin peruskoulutuksen saaneita. Ja mä olin siellä nyt sitten ainoana lääkärinä mukana siellä ja siinä koulutuksessakin kesti melkein 2 vuotta Norjassa. Et mä oon niinku yrittänyt kaikkea aika monipuolisesti etsiä menetelmiä ja niistä parhaat palat sitten yhdistää niin, että on toiminut tämä homma. Et se on se semmoinen, ja justiin tein siitä kirjankin, koska totesin, että mahdollisesti se tieto olisi hyvä saada vähän mun jälkeisillekin niin kuin saatavaksi ja silloin. Mutta muuten, niin ja alkuhan mä tein täällä, sanotaan se alkuaikana ihmiset, mä ajoin ihmisten kotiin, tein kotikäyntiä aika paljon. Oli yösoittoja ja kaiken näköistä, ihmiset sai kohtauksia. Se oli niin kuin paljon enemmän semmoista, että mä hankin sitten sinne ambulanssin ja se oli tämmöistä palvelua, jos mä seurasin niitä sitten. Sitten mulla oli sairaalassa semmoisia kollegoita, joille mä soitin, että nyt on tämmöinen potilas tulossa ja sitä ja sitä. Ja sitten mä saatoin käydä sairaalassa niitä potilaita vielä katsomassa ja mä neuvottelin niiden lääkäreiden kanssa hoidosta ja selitin puhelimet sit, tai muuten niille potilaille sit sitä, että mä toimin semmoisena vähän yleismiehenä siinä. Ja silloin niin kun ambulanssit oli alkeellisimpia, niin se ei usein ollut lääkäriä mukana ja nyt kaikki semmoinen on hirveästi kehittynyt täällä. Ei minulta oikeastaan ole mitään semmoista selvää suunnitelmaa. Mulla alkaa olla sen verran ikää jo tässä, että mä oon niinku pikkuhiljaa vähän niinku lyhentänyt työpäivää ja muuta. Ja
Mutta ei mua esimerkiksi, tai joillekin se on punainen vaate, mutta mua ei golf kiinnosta, eikä tämmöiset ajanvietteet, niin että mä koen, että niin kauan kuin mä jaksan tehdä, niin tämmöinen mielekäs työ mulle niin on semmoinen samalla harrastus ja pitää mut niinku kunnossa, niin että se, että tekee jotain tämmöistä, joka on mun mielestä tärkeää, niin se pitää pirteänä. Se on hirmu tärkeää totta kai, koska vielä sitten niinku se, että selittää omia niinku oireita ja tuntemuksia vieraalla kielellä, ei ole sanavarastoa ja muuta, että siinä on aina. Ja sitten niitä väärinkäsityksiä on ollut aika sillä lailla, että ihmiset käy sitten täällä jollain espanjalaisella lääkärillä ja ei ymmärrä täysin, ja sitten ne saa ja espanjalainen lääkäri ei ole ymmärtänyt, minkälainen hänen lääkitys on, ja sitten esimerkiksi tuplaantuu lääkitys. Ja jotkut lääkkeet on vaarallisia, jos niitä ottaa niin kuin yliannosta ja muuten, ja ihminen ei taju sitä, että se on eri niminen täällä, ja sitten Suomesta on toinen, ja sitten niitä otetaan yhdessä, niin sitten samaa lääkettä tuplaannos. Ja sillä lailla, että tämmöisiä väärinkäsityksiä, ja sitten usein täällä nyt on tendenssi vähän siinä, että ihmiset käyttää noita julkisia palveluja aika paljon enemmän kuin aikaisemmin. Mutta sitten, kun asiat menee oikein solmuun ja ne on monimutkaisia, niin sitten ne tulee tänne mun luoksen, niin kuin saattaa tulla, ja jonkun pitkän röntgenlausunnon tai sairaalalausunnon kanssa, että voiko sä selittää, että mitä tässä nyt sitten lukee ja mikä tämä homman nimi on. Että sit se on siirtynyt vähän tämmöiseen, että mä sitten niitä, ja joskus käännän jopa sitten niitä lausuntoja niille suomeen varten, suomen kielelle tai jotain, niin että sen sorttista apua niin kuin tarvitaan, vaikka että se ilmainen terveys, ilmainen sairaanhoitopalvelu täällä niin houkuttelee monta kertaa, mutta sitten siitä jää se täys että ei ymmärrä ihan kaikkea, niin se jää vähän siinä heikoksi. Ja kaikki nämä vapaaehtoistulkit ei myöskään aina ole niin hirveän hyviä näissä lääketieteellisissä termeissä, että sielläkään ei aina niin kuin ihan kaikki asiat selviä, mutta että jonkun verran sitten tulee mulle tätä selvitystyötä. Mä luulen, että siinä pikemminkin tämä nykyinen elämäntyyli ja kaikki niin aiheuttaa enemmän näitä kaikkia kroonisia sairauksia, ja ihmisillä on pitkiä lääkelistoja ja muuta. En mä semmoista yleistä mitään trendiä oikein muuta kuin, että ylipaino on lisää ja diabetesta löytyy lisää ja kaikkea. Se on tämän nykyisen elintavan niin kuin tuomia muutoksia, mitä on, että onko ihmiset muuten yleensä sairaampia, tai että mulla ei ole semmoista läpileikkauskuvaa oikeastaan siitä. Ja näitä kroonisia kipuja, niin kuin niitä kyllä riittää, niin että mä olin joskus aikanaan olin Suomessa kesällä muutamia, sanotaan kuukauden töissä kesälomalla ja muuta, ja tein näitä kipuhoitoja muutamissa paikoissa ja ilmoitin lehdessä, niin ei mennyt kuin muutama päivä, kun mulla oli niin kuin täydet työpäivät niin kuin hoitaa näitä kipupotilaita, ja sitä työsarkaa kyllä riittää. Se on sitä, ja siihen niin kuin on kilpirauhaset ja haimat ja keuhkot ja sydämi, kaikki kuuluu siihen yleislääketieteen kirjoon, että ilman muuta, ja monta kertaa pitkä lääkärin työkokemus niin on semmoinen, miten mä sanoisin, joka niin kuin auttaa niin kuin sekä minua että potilasta
koska mä näen niin kuin äkkiä, että kokemuksella pystyy niin kuin menee siihen oleelliseen vähän nopeammin kuin semmoinen, joka on enemmän alussa ja enemmän tekee teorian mukaan ja muuta. Ja että se pitkään niin kuin kokemus auttaa. Ja niin kuin sanottu, mä laidasta laitaa olen hoitanut kaikkia kilpirauhassa ja muita ihan kaikkia sairauksia. Esimerkiksi mulle tuli yksi rouva, jolla oli tämmöinen sormi, joka oli lukossa, joka ei mennyt niinku auki. Ja hän oli jo käynyt sitten sanitissa erikoislääkärissä, joka ensimmäiseksi oli magneettikuva, se on semmoinen 200-300 ja sitten sen perusteella, että mahdollisesti pitää leikata tai jotain. Ja mä oon hoitanut niitä niin kuin vuosikausia tai sillä lailla, että sen hoito saattaa mennä ilman leikkausta ohi, kun pistää oikeaan paikkaan kortisoni. Ja tässä tapauksessa se kortisoni auttoi ja se, niin kuin, se diagnoosi on niin kuin tavallaan selvä ilman mitään kuvia tai muuta, kun on näitä tapauksia nähnyt aikaisemmin. Että se on yksi tämmöinen esimerkki, että mistä on kysymys. Niin siinä säästää monta kertaa potilaan juoksemisia ja tutkimuksia. Kuluja ja muuta, kun on sitä on vuosia takana ja nähnyt melkein laidasta laitaa erilaisia juttuja. Nykyisin sekin on vähän muuttunut. Ennen ihmiset tuli aina multa mun kautta ja mä otin yhteyden erikoislääkäriin ja selitin asian ja usein varasin melkein ajat siinä samalla niille. Ja nyt ihmiset menee niin kuin suoraan itse erikoislääkäreille. Et se on aika paljon muuttunut siitä. Et harvat enää tulee tänne kysymään. No, gynekologia, mä jopa olen laittanut kierukoita aikanaan ihmisille tein gynekologisia tutkimuksia ja kaikki papankokeet ja kaikki tein täällä silloin aikanaan. Mutta ne on kaikki nyt suunnilleen siirtynyt, niin että mulla ei ole semmoista kysyntää edes enää. Että ihmiset menee suoraan jollekin erikoislääkärille. Ja sama vähän tämmöinen, että nyt on olemassa tämä sanitti ja siellä on melkein kaikki erikoislääkärit. Siitä on tullut semmoinen, että ihmiset hakeutuu sinne suoraan. Ja se on niinku muuttunut aika paljon siinä mielessä siitä. Et ensi kysyttiin aina multa neuvoa ja kuka on hyvä ja muuta. Mulla on oma lista tuossa semmoisia kollegoja, joihin mä luotan vähän enemmän ja muuta, että sit mä suosittelen niitä, jos joku kysyy, mutta mutta niin kuin sanottu, nykyisin kysytään harvemmin. Elämä aurinkorannikolla. Täällä ei ole pakkasta eikä lunta. Täällä on aika kuumaa välillä. Suomalaisilla alkaa, niin kuin, kun lämpötila menee 23-4, niin hellettä, nyt täältä pitää päästä pois. Ja kesälämpötilat on siinä 30 pintaan melkein jatkuvasti. Mut kaikkeen tottuu ja et ilmastohan täällä on ja tämä on ilmasto on hyvä ja monille sairauksille myöskin olla helpompi täällä talvella kuin Suomessa. Täällä on paljon kulttuuria. Jos matkustelee vähän Espanjaa ympäri, täällä on monilta aikakausilta niin kuin kaikennäköistä roomalaisten jäänteitä ja foinikialaisten jäänteitä ja niin poispäin historiaa pitkältä ajalta. Ja nykyisin on, jos ajatellaan suomalaisia tai skandinaaveja, niin
kulttuuritarjontaa ihan suomenkielistä ja konserttia ja ties mitä, niin on vaikka kuinka paljon, jota ei silloin alkuvaiheessa ollut. Et mä olin mukana silloin perustavassa sitä Kalevan kulttuuriyhdistystä just sen takia, että tänne saataisiin vähän tuotua jotain kulttuuria sitten niin kuin suomalaisille siinä vaiheessa. Täällä on ihan, sitten on tiettyjä, sanotaan ehkä byrokratia saattaa olla vähän hankalampaa välillä ja joka paikassa on omat vähän negatiivisetkin puolensa, mutta se yleensä tämä, ja espanjalaiset on aika avoimia ja ystävällisiä ja että täällä on yleensä ihan miellyttävää niin kuin tämä olo. Ja se, mikä mä nyt sanoisin, niin että totta kai kielitaito on yksi semmoinen, että sen, jos ei osaa espanjaa, niin on vaikea tähän espanjalaiseen niin kuin kulttuuriin ja espanjalaisten elämään niin kuin päästä osalliseksi. Se on tärkeä osa ollut tätä, että on opetellut kielen heti alkuvaiheessa, niin se on yksi semmoinen rikastuttava juttu. Mut muuten niin etäinen sitten kaikki terveyspalvelut, sairaalat, kaikki on kehittynyt niin hirveästi täällä sinä aikana, että alkuvaiheessa oli ongelmia sairaaloiden tason ja kaiken kanssa enemmän ja nyt on niin paljon turvallisempaa tavallaan sitten olla täällä. Asuntokauppasi aurinkorannikolla. Euroservice Real Estate. Meriaturpiste.com. Lomat, lennot, retket ja risteilyt.